No oikein mahtava päivää, tervetuloa uuteen videoon ja nyt olisi Forttia luvassa. Ajattelin, että mennään tämmöisellä nostalgisella setillä, koska vanhat intromusat ja kaikki tämmöiset. Toivottavasti saatte nostalgiapärinöitä niistä. Mä pelasin muutaman päivän Stretched Resolutiolla ja nyt saatiin Gamerheimin kanssa tämmönen gameplay siltä ajalta. Niin mä ajattelin, että tässä on teille vähän todistusaineistoa siitäkin, kun mä oon pelannut Stretchedillä. Älkää välittäkö tuo oikeassa reunassa, sieltä puuttuu ihan pieni slice, se rekordaus. Mulla oli väärät asetukset, ei osannut sitä Stretcheria oikein rekordaa, mutta toi ei onneksi nyt haittaa oikeastaan juuri ollenkaan. Mutta älkää välittäkö siitä. Tässä videossa tulee myös ehkä mun Fortin paras stipusotti. Just FYI. Ja ei mulla muuta. Hypätään videoon, nauttikaahan siitä ja nähdään taas. Tähän tulee porukka. Ihan hitosti porukka. Musta tuntuu, että Kräni tulee olemaan aika suolainen paikka. Täällä on Jark. Normiaaran saa. Mitä toi tohon rakensi? Yks nokis. Vitsi ku täältä ei saa tuota HP:tä. Niinkö ihan oikeesti. ei niinkö te mieli ohita ei. Ei tässä mitään järkeä. Se on tosi ärsyttävää. Tapat hyvin porukkaa, niin ei palkintaa. Saat vaan seuraavalle ihan. Mulla on bandui sulle ainakin. Okay. Tähän tulee joku ruska. Mä oon vähän tässä kattelee, jos ne tulee. Mä en edes tiedä sitä kaukaa. Ei varmaan tiedä. Osuttu hyvin toiseen. Miten tiputtautuiko se alas? Yksi jäi, hyvä. Täällä taitaa olla joku äijä. Jäi. Nois. Oliks nää sooloja vai nää? Ehkä. Mä oon tossa vaan... Haluatko aako? Oh, mulla on semmonen. No mä pidän tota sit. Näyttääks toi nyt vaan siltä vai onks tuolla laama tuolla? Tuolla 255. Ton puun päällä. Toi on kyllä salee joku tommonen. Ei kun se, okei, se oli se puu. Se oli sitä puuta vaan. Siinä oli tämmönen tumma kohta. Näytti ihan laamalta täällä. Se on puska muuten tuo tehtaalla. Jaa, siis joku pelaaja jollain puska. Joo, näytti ainakin. No mennään sinne. Tai sit mä taas näen jotain ihan omia. Sekin on hyvin mahdollista. Näytti, et sais mennä tossa parvella sinne sisään. Oh, siellä se on. Homma. On. Ei tossa noin. Alright. No niin, se nokka on tosi. Fooli. Mä en kyllä nähnyt yhtään mihin se tippuu siinä. Sillä varmaan kammu jossakin.
Joo. Mä en halua äkkiä. Ei kun ne taisi ampua tuolta vuoren päältä. Vitsi kun tää tuli näin nopsaa tää. Joo, sieltä ne ampuu tuolta vuoren päältä. Jotkut eeppiset mestari. Aha, takaa! Tässä se oli minä ainakin, joka on. Aa, et se edes okei. Tää rakentaakin niin ärsyttävästi. Armori taikalalla pois. Joo, mä joudun. Vaidun menee alueelle, mä kuolen muun. Joo, se jäi. Hyvä. En sillä ollut mitään hiilikon. Onhan sillä on jugi. Oh! Haluatko sä ite vetää? Ei, mä saan tuotua sen sulla. Mahti. Toivottavasti ne ei buskentas tuolta ne. Tos tosta. Joo. Käy vielä kurkkaamassa. Joo. Sit pitää kyllä mennä alueelle, saa näkään taas noin kauan. Come on, bra. Jep. Ihme, ettei heti joku tykittänyt tossa, kun... Ja kun laskeudut. Niin. Tästä kuuluu ihan sikakova ääni. Tossa menee äijä. Tossa menee äijä, joo. Ihan sielläkin. Mennäänkö, tuokin menee tuo 60. Sit se pallo on siellä kanssa. Mennäänkö tolla vaan tolla? Joo, mennään. Pyörteen. Tossa menee äijä, joo, tossa alhaalla 105. Joo, se menee. Hyvä, ketäänkö? Joo, äidät. Se menee kyllä tohon pyörteeseen. Mihin vähän osuu siihen. Osuin yhden kerran siihen. Number. Tossa se täällä on. Pahan täällä on jengiä, Jesus Christ. Se on ihan törkeä määrä sit jengiä. On vaan. Joku lähti sitten riftille. Näköjään täällä on vähän porukkaa. Nice. Friendi taitaa tulla. No joo. Mä jään jumiin tohon hetkeksi. Su siellä, siinä oli siellä. Joo, tässä on siellä. Tässä on lisääkin minä. Tässä on pallo. Pallo. Tässä ei. Iso sieltä täällä. Joo, mä olisin vetästis. Joo. Tässä on jossain äijä, mutta kun mä en ihan nyt näe sitä. Eessä tuo lähti tuolta. Nois. Klokkasin yhä tuonne ilmasta. Tulee sulla, tai menee tonne ylös. Mä sain kans yhden knokkiin tonne kaulus. Tonne ylös, joo. Tohon ylös meni, ei.
Tää on nyt ihan raivoissaan tää. Suun siihen taas vähän. Tää kun mä haluaisin sinne. Tää meni alas. Jäi. Nice. Tulee lisää porukkaa vissiin. Mä oon lentää pois. Alue tulee. No, kötes. Tässä näin jo. Ei näin. Jäi. Nokki. Kuoli. Vitsi siinä olisi medkitti. Mä joudun ottaa ton medkitin. Oh. Please anna mun ehtiä vielä tänne alueelle. Tossa sulle tolle. Nyt johonkin turvaa vaan. Mä joudun menee nyt johonkin turvaan. Joo. Mä menen tähän. Joku ampuu sua. Sieltä mä sain tapon nyt. Jostakin. Mä tuun ihan just sinne sua kohti. Sain tänne yhden. Mä hakeet ton yhden, tossa on vihu. Vitsi, mä en saanut pingiä. Tähän tuli droppi. Mä voi pingaa, what the fuck. Tossa noin. Tulossa. Oho. What? Mitäs nyt tapahtui? Miks tää... On meidän alla tässä se jossain. Joo. Osuin tohon... Tossa laudalla menee yksi äijä, niin mä osuin siihen. Lisää. Ui, se sai mut. Oh, harmi. Mikä paikka. Semmoset setit.
damagea, jos ei muuta. Kukahan näitä heittää? Älkää nyt kaikki ampuko mua. Ei ampukaa sit. Let's go, Jan. Me kaikki kolme muu vaan kuoli johonkin tonne. Jep. Ei kun kaks muuta. Emmonen.